Niin, 5-6 vuotta sitten, kun aloiteltiin tätä hommaa, niin ekaksi tehtiin moottorisahalla, pätkittiin ja pienemmällä hydraulihalkojalla pilkottiin puita ja sillä tehtiin pari vuotta ja sitten ostettiin ensimmäinen oikea klapikone ja pienempi sellainen ja seuraavan vuonna vaihdettiin se suurempaa, kun määrät kasvoi ja taas vaihdettiin vielä yhden kerran suurempaa se, että tuota. Ja nyt kun rekka tuo meille kasat pihalle te puuta, niin tuota sitten tuolla metsäkuormaajalla nykyisessä koneessa on tukkipöytä, syöttöpöytä, millä mätetään ne metsäkuormaimelle ne puut ja siitä sitten menee kone läpi ja sit on menee vielä toisella kuljettimella, jos noukitaan sitten, jotka kalikat pois, mitkä ei ole halenneet riittävän pieneksi ja halotaan sitten vielä toisella hydraalihalkojalla ne pienemmäksi. Sitä kautta ne meiprosessit menevät suursäkkiin ja suursäkkiä liikutellaan sitten kuivumaan raktoriin rukkisorkilla ja sitten taas siirretään raktorilla halli sisälle ne tai asiakkaalle kärriin toimitettavaksi. No meillä on tässä sellainen aurinkoinen tuulinen paikka, että tuota, meillä kuivaa ihan luonnon menetelmillä auringolla ja tuulella nämä puut, että parhaimmillaan 2 kuukaudessa teon jälkeen on kuivaa puuta. Ollaan Lappeenrannassa ja Korkea-Ahossa. Meillä on tuo Lappeenrannan keskustaa sinne 10 kilometriä matkaa ja hyvin lähellä täällä itäraja tuntumassa. Ja meillä on tässä sellainen viljatila. Ja sitten tuossa ruvettiin sitten jossain vaiheessa miettiä, että tarvittaisiin vähän lisätienestiä, niin sitten aloitettiin tällainen polttopuubisnes. Ja se alkoi 2017. Ensimmäisen kerran myytiin puita sitten, tai klapeja, kun oli aika kehno viljavuosi ja piti saada vähän lisätienestiä. Ja sitten siitä ollaan vuosi vuodelta kasvatettu tätä klapimäärää ja tällä hetkellä tehdään 10-kertainen määrä siihen nähden, mitä silloin 2017 ollaan tehty. Sitä oli mietitty 10 vuotta jo, niin. Että jotain pitäisi tehdä tämän maanviljelyksen lomassakin, kun tämä ei oikein lyö leiville. Sitä puutekoa oli harkittu ja mietitty, että miten me voitaisiin tehdä sitä. Niin, ja se oli ehkä sitten sellainen yhteinen juttu, mikä meillä talviaika kuitenkin on hiljaisempaa, niin sitä pystytään silloin tekemään. Niin tuntui kiinnostavalle ja sitten se lähdettiin kokeilemaan. Niin tässä sitä nyt sitten ollaan tehty sitten 6 vuotta sitä. Ja sitten tähän ehkä vielä liittyy se, että minun vanhemmat on tehnyt kanssa klapeja ja myynyt niitä, että pikkutytöstä astikka on ollut siellä hommissa mukana. Ja toki silloin ajattelin, että ikinä en aikuisena tule tekemään niitä, mutta näköjään se verenperintönä sitten vielä kulkee. Että, ja ihan mukavaa hommaa onkin sitten tänä päivän tehdä. Klapien tekeminen alkaa puuhankinnalla ja sitä ruvetaan kyselemään isänniltä yleensä syksyllä siellä jo marraskuussa kyselemään, että tuota, olisiko kiinnostusta meille myyä, että pystytään tarjoamaan parempi hinta kuin nämä isot toimijat. Ja sitten on erinäisiä muita puuhankintaorganisaatioita, jotka mahdollisesti myyvät meille puuta, että niiden kanssa käyvää keskusteluja ja munasta ajellaan tuolla kylillä, että tuota, katsellaan, että minkälaisia pinoja tai hakkuita on tulossa ja ruvetaan sitten kyselemään. Ja sieltä on tullut aika hyvin yhteydenottoja, että ollaan saatu aina se haluttu puumäärä, niin kuin tänä vuonkin jo saataisiin miten paljon tahtoja, että olisi kiinnostusta myyä meille. Ja sitten etsitään rekka-autoilija, joka ajaisi meille ne puut kotia ja sitten siellä niin kuin nytkin on, tässä ollaan helmikuun loppupuolella, niin on kaikki puut kotona ja sitten aloitetaan yleensä siinä helmimaaliskuun vaihteessa pilkkomaan niitä. Ja se nyt tällä hetkisellä määrällä, niin se projekti kestää 2,5 kuukautta ja tehdään ne suursäkkeihin puut, että ne kuivaa tässä meidän aurinkoisella ja tuulisella mäellä ja siinä kylvetään viljat sen jälkeen ja sitten yleensä kesäkuun alkupuolella ruvetaan kuljettamaan niitä asiakkaille. Ja toki otetaan koko aika ennakkovarauksia, joita on aika hyvin tullutkin, että vastaa, että on silloin jo tilauksia uottamassa, kun saadaan kuivaa puuta. Ja sitten se meneekin käytännössä se kesä
heinä, elokuu siinä, että sitten toimitetaan sitten niitä puita ja samanaikaisesti sitten tietenkin yritetään saada kaikki halleihin varastoitua sitten ulkonta, että ei jäisi sitten sinne syksyssä sateisiin ressujen alle minkäännäköistä klapisäkkiä enää. Ja no elokuussa sitten tulee tietenkin toi puintiaika siihen väliin, että sitten on pikkasen joutuu asiakkaille sanomaan, että ei ihan 24-7 pystytä niitä puita tuomaan. Mutta sitten kun se taas menee, saadaan viljat puitua, niin sitten sen jälkeen taas täyspäiväisesti lähes pystytään sitten toimittamaan niitä jokaiselle, kuka niitä tarvitsee sillä hetkellä. Ja kysyntä on tähän mennessä ollut niin hyvä, että ollaan tavallaan myyty ne puut jo sitten ennen talvetuloa loppuun, että se olisi toive, että saataisiin tehtyä niin paljon, että päästäisiin ympärivuotisesti myymään niitä, mutta ehkä siinä on sitten hyvä hengähtääkin ja taas hankkia sitä uutta puuta, että siinä se kiertokulku kulkee. Niin ja tälläkin hetkellä sitten, että meillä on itse asiassa kahden asiakkaan kuormat odottamassa sitten toimitusta enää, että kun hyö tekee isomman tilauksen ja ei saa varastoihin mahtumaan kerralla, niin sitten vaikka liikutaan vielä tuolla halkokärri kanssa, niin toimitetaan niitä tosiaan ennakkotilattuja puita sitten, että joku tulee vielä hihasta nykäsemään, että onko teillä puita, mutta täytyy sanoa, että ei oota siinä vaiheessa. Meidän ajatus tästä klapimarkkinoiden tulevaisuudesta on, että se tulee vaan niin kuin kasvamaan. Että ne isät ja papat, mitkä on ensinnäkin tehneet niille tyttärille ja pojille polttopuita, niin niistä ei ole enää tekijäksi. Ja tämä nuorempi sukupolvi, niin ne mieluummin menee sinne punttisalille käymään kuin sinne metsää sahaamaan niitä puita. Ja sitten se, että energia- ja sähköhinta nousee, niin koetaan, että ostetaan, vaikka ostetaankin se valmis polttopuu, mutta sitä kun poltetaan sitten siellä tulisijassa, niin siitä saadaan kuitenkin niin iso hyöty, että moni haluaa ostaa sitä puuta siihen rinnalle sitten ja lämmittää niitä tulisijoja. Ja ehkä sitten ollaan nyt kotimaassa näinä aikoina enemmän niin ja kotona, niin silloin puutakin kuluu ihmisiltä enemmän. Että. Ja tullut paljon ja ne on niin, yksi sellainen niin. iso polttopuun menekki, että niitä todellakin, niin niissä kuluu sit sitä puuta. No jokainen asiakas on meille tärkeää, että ostaa, ja asiakkaat ostaa yhdestä motista 40 mottia ja suurempia määriä toimitellaan pitkin vuotta. Ja meidän toimitusalue on suurin piirtein 60 kilometrin säteellä tästä meidän paikasta. Kauimmaiset on tuolla melkein Kouvolan rajalla ja sit on Imatralla ja Taipasaarella, että aika pitkältä Etelä-Karjala-alueelle menee. Ja on sellaisia tosiaan, että ketkä ostaa sen yhden motin, kenellä pitää olla aivan priimaa puuta, että se on sitä takavieruspuuta, mihin se laitetaan näytille. Ja sit on niitä, ketkä haluaa sitä pikkasen ehkä vaikka edullisempaakin, että millä sit lämmittävät. Klapeja, kun ruvetaan valmistamaan niin, tai suunnittelemaan niiden tekemistä, niin puu pitäisi kaataa pakkaskeliaikaa, lumikeliaikaa. Silloin puu on, säilyy, ettei se kuivaessaan lähde homehtumaan ja pitäisi saada pilkottua vielä juhannukseen mennessä, niin sitten se puu myös kuivaakin. Että. Niin ja sitten tavallaan, kun se on pilkottu ja kuivatetaan, niin jos siihen tulee kesän jotakin vesisateita, niin ei peitetä heti sitä puuta. Et se vesisade aukaisee niitä puusyitä, niin silloin se aina paremmin kuivaa sinne syvemmälle se puu. Ja sitten kun ne on kuivia, niin ehdottomasti meidän mielestä pitäisi laittaa säältä suojaan, eli katon alle, että ei varastoitaisi niitä tuolla talon seinustalla. Koska ne on aina, jos ne on neljä seinää ympärillä, niin ne pysyy kuivempana ja puhtaampina ja parempina ne puut. Ja eikä välttämättä mietäisi mitään mihinkään autotallia ja tällaisia, että jos ostaisi sellaisen leikkimökikokoisen varaston, niin siihen mahtuisi omakotitaloasujan kyllä vuoden puut. Että. Ja tekniikka, millä me kuullaan, että puu on kuivaa, kun se kalahtaa sellainen kivassa. Toki nämä on nyt ollut jo talven tuolla sisävarastossa, niin tämä ei kalaha ihan niin kauniisti kuin se kesän ensimmäinen kuiva puu, että se ihan helähtää se
Ja sitten kosteusmittarilla voidaan sit vielä varmistaa tota sen kuivuusaste. Niin. Kalikka, joka on hallis varastoituna viime kesän tehtyä, niin se näyttää kosteuslukemaksi reilua 12 tuota. Ja kun se on alle 20, niin silloin se syttyy puu hyvin. Että viime kesän parhaimmilla aurinkoisella säällä niin näytti 7% kosteudeksi.